Flame is extinguished, ja ennen kuin mennään seuraavaan bossiin, niin käydään vähän backtrackkäämässä me takas Chill Pinguiniin. Right on. Nyt kun meillä on liekin heitin, me päästään täältä hakemaan yksi energian pidennys. Toivon mukaan ei mene kauaa. Kannattaako tätä täällä käyttää? No mä en käytä tota juuri missään, että... Mulla olisi niinku, kun mä näitä peruskenttiä menen läpi, mulla on lähemmäs aina vaan se X-boosterin käytös. No se on kai sitten makuasia. Mietin jo mitä järjestää. Ai toi oikeesti tuho. Toi laatta, mä voin sillä vaan samaa käyttää, että päästään nopeammin eteenpäin. Mä muistan, mä en yhtään muista mikä kohta se on. Mä muistan, että jossain kohtaa mä taisin jopa käyttää tota jäälauttaa silleen, että se oli jopa ihan hyödyllinenkin. Mutta sekään niin kuin, ei muista se ollut semmonen kohta, että se oli ns. Ihan välttämätön. Koska niin kuin, voisin ainakin melkein... Voisin ainakin melkein väittää, että tässä pelissä niin kuin noissa viimeisistä osissa tulee yksi semmonen kohta, missä yksi noista bossin aseiden superlatauksista on lähemmäs välttämätön. No, ainakin tää tappaa nää yhdestä. Et no, normaalillahan meni vähän enemmän. No jos ei käytä charge shottia, niin joo. Niin. Sillä jos itse on vaan aina niin joko pitänyt koko ajan itsellään sitä chargea niin, että se on ollut valmiina näihin vihollisiin tai... Tai sitten ampunut niitä muutaman kerran, niin... No liekkaria, kun tarvitaan jossain vaiheessa. Voi viude. Voi wimpewi. Olis toi vähän niinku Deadpool siinä viimeisimmässä Death Battlessa, että se meinas sanoi, että katsoi, että ikäraja TV7, ja se oli vielä niinku, missä sanoi, että what the? Se niinku, että what the, että se kattoo heck. Aijaa, missä? Niin siinä PewDiePie versus Deadpool, siinä kun ne... Ei, mitä mä sanoin, PewDiePie, PinkiePie. PewDiePie. Kun niinku... Siinä kun oli se kohta, kun niitä tuli niin paljon niitä pinkejä, ja sitten se Deadpool oli niinku, että what the? Ja sitten se katsoi niinku sen niinku ruudun ylalaita, ja siellä luki TV7, että sano heck, vaikka mä vaan viitti sanoa, että hell. No, nyt ei tuu mieleen. Kato vaan hetkinen vaan. Oh, neljä elämää. Kivasti. Ja kaksi energiatankkia, josta toinen näköjään jopa täynnä. Niin joo, nää trolli-lentorobotit. Out of my way! Voisin vähän tämmöstä huumoria sanoa, että mä Ketorista ja Myllylintestä en oo kovin paljon kattonut, siskot kyllä kattaa, että jos tulee vastaan joku isompi nisäkäs, esimerkiksi Strutsi, niin kun oli tämmönen luomuteurastaja, että vähän humaanisti pyrkii eläimiä lopettaa, niin jos tulee isompi lisäkäs, esimerkiksi Strutsi, niin korkeintaan kenkäsen bolseille. Mutta eihän Strutsi mikään lisäkäs. Siinä se vitsi. Jää just. Eikö tääkaan pitänyt ottaa? Joo, tai niin no, joo, nyt emme sitä, tai no ei me välttämättä sitä tarvita, mutta joo, niin tota, niin kuin mä silloin jos vissi aikaisemminkin sanoin, niin nyt menet tonne ylös. Miten mä pääsin tästä? Niin hyppäät sitten, painat ylöspäin hyppyä sen sisällä, niin se hyppää ulos sieltä. Eikö tästä ole tuplahyppyä tai mitä? No siis se tuplahyppyä, josta on hyppää ensin sillä robotilla sitten vasta ulos sieltä, ja täällä paina ylöspäin ensin. Pitää painaa vähän pitempää sitä hyppynappia, tulee pidempi hyppy. No. Ja nyt ota se liekkeri. Ja polta nuo iglut. Tää toisessa, niin siellä ei ottaa muuta kuin... No nyt me ollaan hyvin lähellä jo loppua, että menetkö loppuun vai otetaanko suoraan jo exit level? No, täällä ollaan ihan kyllä vähän revanssia.
No se ei kyllä ole siellä uudestaan se bossi, että... Aijaa, kuka siellä sitten? Ei mitään, se on vaan tyhjä huone. Outo tunne. Saat sä kyllä sitten sen revanssin siinä vaiheessa, kun mennään niihin lopun tasoihin, koska vähän niin kuin voisiko sanoa Mega Man-sarjan perinteinen mukaisesti lopussa tulee boss rushi, eli kohdataan jokainen näistä bosseista uusiksi. Mä en ole koskaan tehnyt. Minä niissä Game Boy Mega Manista kai ei sitä rajoitusten vuoksi ollut, mut melkein kaikissa muissa Mega Manissa on aina boss rushi. Mä en kai old schooleri siitä sitten. No noin, se oli siinä. Kaos meni aikaa. Päivä yli 5 minuuttia. Ei paha joo. Elikkä suoraan sitten ja sitten eteenpäin ja... Mitä hetkinen. Maistu suosittelee? Odotas. Ja tässä vaiheessa vissiin Spark Mandrill on se seuraava. Hän, joo. Ja tästä Spark Mandrillista sanottakoon, että Mega Man X-peleistä puhuttaessa käytetään usein sanontaa Spark Mandrill Syndrome. No kun sinne bossiin päästään, niin selitän mitä se tarkoittaa. Tääkin on semmoinen taso, että mä en nyt tarkalleen muista, että oliko se Chill Penguin vai mikä noit näistä bosseista, mutta... Mitä bossia muuten käyttää? No jälleen kerran mä oon yleensä käyttänyt vain X-boosteria, että... Niin tää taso on semmonen, että jos me tultais tänne suoraan, niin täällä niin olis noita maata pitkin liikkuis semmosia sähköpalloja, mitä pitäisi väistellä, mutta nyt tosiaan muista luokkaisen sen takia, kun me päivitettiin Chill Penguin, niin ne on nyt poissa. Paljonko se Flamella, nyt mä en ole ihan taikalleen varma, että kenen tappuminen sen aiheuttikaan. Chill Penguin. Se saattaa olla, se en ole ihan varma, mutta en muista enää ihan varmasti. Ne ei sano sulle, että meet tonne alas, mutta ei sillä olekaan vielä pointti. Älä mene turhaan. Siellä on yksi energiapidennys meistä saada vielä. No, tästä vai? Ei, kun sen aikaisemmin jo. Mutta, niin, mutta sillä ei tosiaan ole nyt pointtia vielä. Ouch! Aina tottuu, jos putoaa, niin saa ihmistä kiinni sitä kiinni. Thanks to the wall, tai niinku luodille kiitos wall jumpista. Aina nyt tulee yksi. Ja tulee yksi vaan pelin, ainakin näin alkutasojen vaikeimmista välibosseista. Ainakin mulle tää oli aikanaan tosi vaikea tapaus. Ja sulla itseasiassa nyt juuri oikea ase tätä vastaan. Se ei oo koskaan niinku haavoittumaton, että sen kuvaa ammut sitä, kun pystyt. Tää vaan jää noihin kupliin, niin ne tumittaa sut paikoilleen. Starttiin. Voisi ehkä olla paikallaan syödä yksi energiatankki valmuuden vuoksi. Ai siihenkin no. Käytetään. Niin, panna alaspäin. Oikealla, eiku vasta. Ja nyt, ota se, panna A-ta. Tai vai B-tä. Vai starttia. Ei starttia, startti on mistä. Siis A ja B ja startti ei tee mitään. A se oli Y. Oh. Se on niinku vähän nyt, kun ei itse pidä ohjaita kädessä, niin se on vailla muista. Tänne tappele kuin miestä. Robotti ihme otusta vastaan. No eikös nää oo kyllä molemmat robotteja tässä tilanteessa. Jopi seinää pitkin ammu sitä itse, kun se ei halua tullut vaan väärä suunta. Sä käisin näköjään tässä vielä samasta ongelmasta kuin toi Darkki, että lähtee... no niin, kuoli. Että lähtee noin niinku seinätään, mutta laukaisi tähän väärin suuntiin. Kun Darkilla, kun se kohtasi ton Boomerang Quangerin siinä sen striimissä, niin koko ajan se hyppi seinillä chargeshotti valmiina, ja sitten kun se hyppäs alas hyppi seinällä hyvätä ja ampuu, niin chargeshotti lähti aina väärään suuntaan. Tai melkein aina.
taas tämmönen kiva niin sanottu sähköinen juustohampurilainen. Kuuluu kuiteis. Vas muuten toi? Dashaa vaikka vaan sen yli tosta. Ei hampaa mua. Tämä on japanilainen. Mä toin sanoisin oikein puolet. Kato, taas. Mulla on nyt elämiä sateen. Tää on harvinaista. Niin onkin. No. Väärä suunta, mutta osuu silti. Sokee kana löysi hyvä. Sitäkään täytyy pitkiä aikaa, että sanotaan jos koskaan. Mitäs se Orgamon sanoo? Siinä tätä on... muuten älä käytä hirveesti, me tarvitaan tätä bossia vastaan. Jäädä. Niin. Oho. No tämä sitten. No mitä se Orgamon sanoo yleensä Digimon, jossa on kaikistaan apua vai? Niin. Hypipä ylös tuon seinään pitkin. Ah. Joo. Tota nyt vaan, jos me ei tota saada vielä, me tarvitaan yksi tietty ase, että me saadaan toi. Eli tännekin joudutaan tulee takas vielä. Paitsi jo, no ei se jäälaukkakauppas. Ei. Mun tietääkseni on vaan yksi keino saada toi ja meillä ei sitä ole vielä. No. Kyllä se on hyvä puulistuttaa mun suomia, mutta annan tulta munille. Tulta munille! Sanoo Suomen Paavo ja Anneli. Eikö niin, Paavo? Samoilla linjoilla! Tää vähän syö. Niin se syö kyllä, joo. Ois heti sanoo. Mutta se ei se charge ei ees oo tossa niin hyvä tässä liekin heittimessä. Oi, taas. Tulee taas noita. Paahalla ei mitään jotain vaan hyvin. Vai? Mitä? Alhaalla ei mitään jotain vaan hyvin. Joo. En katso, sain tapetta. Mulla olisi niin yleensä näistä olisi ollut se, että mulla on ollut charge shotti aina valmiina noihin kohtiin, mistä mä tiedän, että noita hyppii. Muks pettyy. Varmaan tornadoja, niin toi täällä ylettää siihen. No, nää sieltä tuleekin bossi. Onko sopiva? Joo. Mut. Täytyy ottaa vähän niin sanotusti pienet tömähdykset. Jouluviittauksia lisää. Nah, ihan vaan kokista. Ei nyt täysin näsit mennä. Ai, katsotaan kuka sieltä hyvä. Kissa tulee kaapista taas. Ammu sitä. Älä tuli tästä, kun se on jäätynyt. Oot aina, että se rikkoo ton. Oho. Niin oot aina, että se rikkoo sen jään, sitten ammu sitä heti. Aina kun näin palautuu. Niin se on vähän kanssa. Joissain megameneissä noin palautuu, mutta useimmissa ei. Ammu, ammu, ammu! Ehkä liku. Niin. Ja niinku mun piti sanoa, niin se Spark Mandrill Syndrome tarkoittaa vähän niinku sitä, että tietty niinku ase, jos jollain bossilla on niin sanottu Spark Mandrill Syndrome, niin se tarkoittaa sitä, että tietty ase tekee sen ihan täysin hyödyttömäksi. Toi just on semmoinen, jos sen kanssa kunnolla, jos niinku ton tappelun auttaa silleen, että heti ampuu sitä ja se jäätyy ja sen saa, ja se ei hirveemmin liiku, niin sen saa niinku ihan vaan hyödyttömästi spämmättyä kuin hengiltä tolla jääplästerillä. Taas kerran tokalla, lucky number two. Tällä kertaa. Electric spark. Ilmassa on sähköä. Tää niin on pesto sukkelissa. Ja passwordimillä me ei mitään tehdä. Niin, ja nyt sitten taas seuraavaan bossiin ja seuraavaan kertaan.